Seppo nyt on sillä tavalla, että sä saat hoitaa tätä kauppaa ihan yksin. Nimittäin mä häivyn nyt kasinalle. Mersi tulla. Paska pöksyy. Mitä helvetti? Onks tää pöytä jotenkin vino? Mitä? Rauhoittukaa se. Rauhoitu itse! Kato se. Ei kun vittu. Onnea matka. Hiljaa! Homo. Tästä se lähtee. Sinne vaan. Kaikki tai... Ui helvetti. Kannattaisiko vähän hajottaa panoksia? Miksi? Sä oot kyllä aika hupsu. Ei käännä panoksia. Ja ihan vaan tiedoksi. Aion nimittäin viedä itten yllätysmatkalle. Jos mä häviän, mä en vastaa seurauksista. Musta 11. Tässä on nyt jotain mätää. Helvetin 16. Lähde, Ismolaita. Kassi. Se polvilko ammeeseen. Voikoilemaan. Vähän korpaa tuleneet kyrpävät. Ja ihan kokonaan itse. Hypätä sillalta alas. Ei pysty. Mitä hemmettiä? Missä saa olla rauhassa? On se kumman! Mersin tuossa tappaa maahanmuuttajia. Katos kuka täällä on. Jukka. Ole hyvä ja poistu. Ne vei kaikki naat. Ketkä ne? Ja mitkä naat? Rosvot koko kassit. Ei kai vaan sun isot kassi. Siellä oli monta tonnia. Kun hetkeksi vaan ummistin silmäni, niin siis Kuulit sä siellä? ihan vähän vaan. Siitä taisi tulla sulle tirsat, Seppo. No mä olisin voinut päästä hiivasta, niin ties mitä kun leikkaa. Ei oo yhtään hauska. No onpas. Ismo Laitala. Löys sut sieltä tiskin takaa sammuneena ja se päätti antaa sulle opetuksia. Työsi pesäpallomailla. Sun perseessä. Helvetti! Kai käytät kondoomia. Seppo. Kyllä sä oot melkoinen homo. Terve. Kaikki on ihan ok. Mä oon nimittäin hankkinut tänne kauppaan tämmösen. Mä vastaan kulkee, Ismo Laitala. en tunnista sua rakkaimpain. Mitä helvetti?